Rupeesko vaiko eikö rupeis? Huomenta, opettaja. Huomenta. Taas myöhässä. Niin minäkin. Hei tytöt siellä. Ja mei vai? Paljonko kello on? Ja nyt vai? Sisään. Hyvää päivää. Hei, muuten lääkäri, saisinko minä nopeasti minun koronatestini tuloksen, kun minulla ei ole kauheasti aikaa? Nimi, kiitos. Nieminen. Mistä tiesitte? Heippa. No niin, rakkaat, osaatteko vastata 5 × 5 kysymyksen? Anni, ole hyvä. 55! Se on väärin. Jälki-istuntoissa puhumaan. Ja taas olen 15 minuuttia myöhässä. Nyt on parempi olla joku hyvä selitys. Taisinko minä 15 minuuttia aikaisemmin? Miten niin? Se menisi tasan. Tämä on typyisesti. Mikä tää on? Etusormi. Ei kun tyhmyisesti. Tämä on tyhmyisesti. Mikä tää on? No tietenkin tyhmyystesti. Ei kun etusormi. Tämä on tyhmyisesti. Mikä tää on? No tietenkin etusormi. Ei kun tyhmyisesti. Minne Jonne meni? Jonnekin. Mitä täällä nyt tehdään? Kuittelen maata työmaalla. Me ei työtä pelätä. Just niin. Miten niin? Me käydään vaikka työn viereen maata. Just niin. Ja tää oikein tarkoittaa, teillä voi seistä tumput suorana. Just niin. Ei tässä ole päätä eikä häntöä. On täällä ainakin päätä. Just niin. En mä kyllä rupea.